Päivä 1. Tyttö heräsi aamulla, oli hiukset sekaisin, kasvot kuin hamulla. Eikä kadulla näkynyt edelleenkään ystävää, niin kuin ennenkään. Eilinen elää taas tänään, eikä halunnut enää koskaan koulu joutuu. Koska sattuu kun toiset vain paha puhuu. Tyttö oli romantikko eikä tottunut maailmaan. Hän tiesi kuinka maailma jaksaa satuttaa. Taas hän kuitenkin lähti koulun kulkemaan. Yritti olla pienestä, ettei kukaan huomaisikaan. Hän oli hiljaa joka ikisenä päivänä, ettei paljastaisi oikeaa itseään. Eikä opettajat huomannut kuinka välillä tyttö itki kun sattui käytävillä välkillä. Eikä millään jaksanut, siirtyi tunti uuteen. Kaikki ilo vaihtunut masentuneisuuteen. Kukaan ei välittänyt, käsittänyt kuinka pettynyt voi olla, jos on vain etsinyt onnea, johon ei ole koskaan voimaa, kun sen tajuaa ettei sitä saa. Kukaan ei välittänyt, käsittänyt kuinka pettynyt voi olla, jos on vain etsinyt onnea, johon ei ole koskaan voimaa. Päivä 2. Tyttö sai nukkua pidempää, oli viikonloppu, uskasi vähän hengittää, mut oli vaikeeta olla hauskaa yksinään, kun ei ystävää ollut edelleenkään. Tyttö heti aamulla laittoi kädet ristiin, rukoili voimaa taas yhden päivän selviytymistesti. Tiesi, että taivas on taas suljettu tänään häneltä, niin kuin jokaisena päivänä. Eikä yrittää jaksa, jos ei koskaan onnistu. Tyttö tiesi se ja entisestä lannistu. Hän tiesi, ettei enää halunnut jatkaa matkaa ja kirjoitti kirjeen ennen itsemurhaa, jossa luki: ei enää uni auta väsymykseen, eikä aamulla kello auta herätykseen. Kukaan ei välittänyt, käsittänyt kuinka pettynyt voi olla, jos on vain etsinyt onnea, johon ei ole koskaan voimaa, kun sen tajuaa ettei sitä saa. Kukaan ei välittänyt, käsittänyt kuinka pettynyt voi olla, jos on vain etsinyt onnea, johon